Ja leirikaverina tuossa kaitsut edessä on sitten pikkuveli Evertti. Tänään vielä 12-vuotias, huomenna jo 13-vuotias. Ja Evertin paras tuntomerkki on käyttäytyminen. Kaikkien pikkupoikien tapaan Evertti on hieman vauhdikkaampi kuin muut kaverukset. Ja tuo vauhti tulee hyvin esille, kun Evertti lähtee tekemään superkeikkoja. Tässä siis Kuopuksemme Evertti. Ja kun Evertti vauhtiin pääsee, Evertti ei malta lopettaa. Evertti on riittänyt muutamat vauhdikkaat superkeikat tuossa. Mutta Evertti innostui hieman näyttämään enemmän taitoja. Mutta tässä sitten tämä meidän Delfini-viisi tuli oli ja vielä voitaisiin hieman tutustua tuohon eläimeen. Veera lähtee tekemään rauhallisia piruetteja ja näette hyvin tuon Delfinin kaksijakoisen värityksen. Mikäli Veera maltaa pysyä täällä esimerkiksi valtaalla, ei malta, joten annetaan Delfin lähteä näyttämään mallia rauhallisista pirueteista. Eli tässä vaalea vatsa, tumma selkä ja tuo väritys toimii luonnossa suojavärinä. Sen avulla Delfinin on helpompi saalistaa, mutta päästä myös omia saalista ja karkuun. Siinä olisi isän rauhalliset ja tässä sitten poika hieman vauhdikkaampi samassa tehtävässä.